Hauskaaran. Millä tavalla sä pidät hauskaa hevosen kanssa radalla? Mä en pidäkään sen takia mä kysyin sulta. Sen kanssa on kiva olla ilmeisesti radalla. Se on hyvä. Se on hyvä luottavainen fiilis. Kauanko se on ollut sulla? 5 vuotta tuli keväällä. Elikkä vajaan 1,5 vuotta sitten. Ja mistä päin se tuli sanoit? Hollannista. Niin se tuli suoraan Hollannista? Okei, mitä kaikkea se oli Hollannissa sitten tehnyt ennen sulle tuloa? Sen piti mennä hoitoon.